Mun nimeni on siis Anu Oksanen. Mä toimin Helsingin luistelijoissa päätoimisena taitoluisteluvalmentajana. Mä oon aikoinaan aloittanut tämän työni silleen, että mä olen ollut yksin luistelija ja siinä oman harrastukseni ohella huvikseni tehnyt sitten vähän tämmöistä muodostelmaluistelua, koska mun mielestä se on ollut kivaa, on saanut joukkueen kanssa tehdä töitä. Ja jostain syystä sitten pikkuhiljaa vuosien saatossa siitä minun pienestä harrastuksesta lopulta tuli myös ammatti. Mä oon käynyt Jyväskylässä yliopistossa opiskelemassa liikuntatieteiden kandidaatiksi, mutta päivääkään en ole koulussa ollut opettajana. Eli tämä luistelu on vienyt mut niinku kokonaan mukana, että mä en ole sieltä hallilta päässyt sen oman luisteluuran jälkeen sit ollenkaan pois. Mulla on itsellä perheessä hyvin vahva urheilutausta, niin se varmaan sitten selittää myöskin tämmöisen hieman harvinaisemman ammatinvalinnan ja myös erityisesti tietysti taitoluisteluvalmentajana. Se on joillekin tietyllä tapaa vähän vielä vieras käsite tänä päivänä, mutta ehkä jo paremmin ymmärretty se, että urheilua ja sitä valmennusta niin voi ihan tehdä myöskin työkseen. Ja se on se, mitä mä oon tehnyt jo hyvin pitkän aikaa. Et mä oon ollut samalla työnantajalla, eli Helsingin luistelijoilla, niin vuodesta 1993 lähtien. Meillä taitoluistelumaailmassa nämä työsuhteet on hieman pidempiä kuin ehkä toisessa jääurheilussa, jossa työpaikka saattaa vaihtua hyvinkin nopealla aikataululla, niin me päästään tekemään myös hyvin pitkäjännitteisesti tätä työtä sit näiden joukkueiden kanssa. Kun mä aloitin tämän valmennusurani ja tulin tänne Helsingin luistelijoihin, niin meillä oli kaksi joukkuetta siellä, jota mä valmensin. Parhaimmillaan mulla oli 5-6 joukkuetta, eli me kasvatettiin joukkueen määrää eri sarjoissa. Ja mä vastasin niistä kaikista. Tällä hetkellä meidän seurassa on 13 joukkuetta. Eri tasolla kilpailevaa on SM-tasolla, on myös harrastustasolla kilpailevia joukkueita. Ja onneksi vanhempana viisastuu, niin mä en toki vastaa niistä kaikista 13, vaan olen palannut takaisin siihen kahteen, eli mulla on Marigold Ice Unit, jonka luistelua te äsken näitte, ja sitten Musketeers juniorijoukkue, joka myös on lajinsa huippua. Mä itse asiassa palasin heidän kanssa just toissapäivänä Kanadasta MM-kilpailuista, jossa he saavuttivat tosi kovatasoisessa kilpailussa pronssia. Eli molemmat joukkueet ovat maailmansa huippua. Mutta ennen kuin tähän on päästy, niin on toki käyty tosi pitkä tie, mitä tässä on tyttöjen kanssa opittu, käyty läpi, koettu. Ja täytyy sanoa, että tämä joukkueen kanssa työskentely on todella opettanut mulle todella paljon. Sitä mä vaan edelleen ihmettelen aina, että mä oon kuitenkin itse ollut yksilöurheilija ja ei tietyllä tavalla siinä mielessä erakko luonne, niin kuinka mä olen sitten päätynyt ammatikseni vetämään joukkueen lajeja ja olemaan semmoisessa työyhteisössä, jossa todella on useampia joukkueita ja tehdään töitä tiiminä. Mutta lajina tämä on mua aina kiehtonut se, että miten isolla massalla voidaan saada upeita asioita aikaiseksi. Joukkuehenki on se, mistä mua pyydettiin tänne kertomaan. Sen takia vähän näistä taustoista ja myös tuosta, että te näette, mitä ne tytöt tekee jäällä, niin ymmärrätte, että tuommoinen suoritus ei todellakaan onnistu, ellei kaikki tee asioita yhdessä ja se koko paketti toimi hyvin. Mä koen, että me tehdään tätä todellakin tiiminä. Minä, luistelijat, mulla on apureina valmentajia niin jäällä kuin jään ulkopuolella. Ja me tehdään tätä työtä yhteisen tavoitteen. Se, että minkälaiseksi joukkuehenki aina joka vuonna eri joukkueiden kanssa muodostuu, niin se on täysin sattuman kauppaa. Mä en voi edelleenkään sanoa, että olisi olemassa jotain tiettyä reseptiä, että mä voin kertoa, että tällä tavalla kun toimitaan, niin näin tulee todella hyvä joukkuehenki ja hommat toimii tässä joukkueessa, vaan kyllä se on täysin kiinni niistä persoonista, jota siihen joukkueeseen aina jokainen vuosi saadaan. Yksikin ihminen
voi vaikuttaa siihen positiivisesti tai negatiivisesti. Siellä voi olla siellä joukkueessa semmoinen sytyttäjä, joka vetää sitä porukkaa mukaansa sillä omalla esimerkillään. Sen ei välttämättä tarvitse olla kapteeni, mutta toki kapteenit on yleensä ne, joiden tehtävä se on. Niin jos ne on siinä tosi intohimoisesti mukana, niin he omalla esimerkillään vetää sitten sitä porukkaa mukaan. Ja jo siitä lähtee se semmoinen todella vahva henki. Se on joukkuehenki, se on yhdessä tekemistä, kokemista. Se on iloja, se on suruja, se on elämyksiä. Ja ihan varmasti kaikkea tätä niin me pystytään tässä urheilumaailmassa ja tämän muodostelmaluistelun lajin parissa näille kaikille luistelijoille tarjoamaan. Mä kysyin mun molempien joukkueilta itse asiassa ihan nyt tässä tätä esitelmää valmistaessani, että miten he kokee, että mitä se joukkuehenki on ja mitä se vaatii. Mä olen toiveessa semmoista, että ne olisi löytänyt jotain semmoista, mitä mä olen ehkä unohtanut, listata niitä asioita, mitä mä kirjasin. Mutta toisaalta oli sitten hieno huomata, että ne on juuri ihan ne samat asiat, mitä mulla oli siellä listattuna ja oli siellä mielessä. Että mitkä luistelijat kokee tärkeinä ja mitkä minä valmentajana koen tärkeinä, että se koko meidän paketti saadaan toimimaan ja kaikilla olisi siellä hyvä olla. Ihan ensimmäiseksi niin sanottiin, että on tärkeää, että on se yhteinen tavoite, päämäärä, se unelma. Eli että se on kaikille tosi selkeä. Me aloitetaan meidän kausiana virallisesti kesällä Kuortaneen kesäleiriltä, jossa yksi tärkeä asia on se, että me laaditaan joukkueelle kauden tavoitteet. Ja mä oon siellä niin kuin kirjurina. Minä kyselen, joukkueen jäsenet siellä kertovat, mitä heidän mielestään on tämän kauden tavoitteet, mitkä on heidän mielestään ne kaikkein tärkeimmät. Ja mä oon sanonut, että jos joku on eri mieltä, niin sit pitää heti sanoa, koska kaikki mitä mä kirjaan siihen taululle tai siihen paperille ylös on sellaisia, että jokainen niihin myös sitoutuu niitä noudattamaan ja myös uskoo siihen, että ne on saavutettavissa. Eli meillä nämä lähdetään täältä niin kuin urheilijalähtöisesti. Toki se, että nämä molemmat joukkueet on maailmassa huippua, niin on itsestään selvää, että joka vuosi tavoitellaan Suomen mestaruutta, tavoitellaan maailman mestaruutta. Aina se tavoite ei toteudu, mutta ne ei ole niitä ainoita tavoitteita toki, joita sinne listataan. Että on paljon semmoisia myöskin sosiaalisia tavoitteita joukkueella, jotta sitten kaikilla on siellä joukkueessa hyvä olla. Ja loppupeleissä nämä on kuitenkin nämä mestaruusmitalit ja pokalit, niin mä voin kertoa, että ne kuitenkin unohtuu sitten vuosien varrella. Että kyllä ne on ne muut kokemukset, jotka niille luistelijoille jää sitten siitä urheilu-urasta mieleen. Meillä on myös tärkeää se, että meillä on yhteiset pelisäännöt. Niissä minä valmentajana olen tosi vahvasti ollut mukana niitä laatimassa. Ja aika pitkälti täytyy sanoa, että Siperia on opettanut kaikki, mitä on kokenut vuosien varrella luistelijoiden kanssa. Niin sieltä on aina syntynyt näitä uusia ja uusia sääntöjä, että miten minusta on tärkeää, että toimitaan, jotta kaikki noudattaa niitä sääntöjä. Ja tämmöisessä lajissa niin semmoinen sooloilu, niin se ei sovi ollenkaan, vaan kaikkien pitää todellakin toimia yhteisten pelisääntöjen ja sääntöjen mukaan. Ja mun mielestä aika hyvin me tänä päivänä ollaankin päästy siihen. Mun valmentajauran alkuaikoina niin oli pikkasen toisin, koska silloin tytötkin oli ehkä enemmän semmoisia harrastelijoita. Tämä oli vähän semmoista kivaa tämä luistelu ja muutaman kerran viikossa tultiin. Ei ollut ihan niin tavoitteellista, mutta pikkuhiljaa vuodesta toiseen, kun tavoitteet nousi, taso nousi, niin se näkyi toki myös sitten luistelijoissa ja siinä, että miten he pystyivät sitoutumaan. Ihan lähdetään siitä, että alkuaikoina ei välttämättä kaikki aina käynyt harjoituksissa, kun se nyt ei ihan sopinut aina aikatauluihin tai ei tänään nyt huvittanut, ei jaksanut ehkä nousta tai oli jotain muuta tekemistä. Niin
tänä päivänä ei ole ollenkaan semmoisia ongelmia, vaan kaikki tietää, että ne on priorisoitu nämä kaikki, mitä joukkueen kanssa tehdään, ja hyvin harvoin ollaan poissa. Enemmänkin ehkä niin, että ongelma on se, että ne tulee hallille ja ne pitää lähettää kotiin. Myöskin omat luistelijat on siinä mielessä hyviä, että ne vasikoi sieltä, kun joku ei olekaan ihan kunnossa, ja pistävät myöskin he sitten kavereita kotiin ja sanottu, että nyt sä et ole kyllä treenikunnossa, että meepäs kotiin lepäämään. Se toki kertoo siitä sitoutumisesta, mutta pitää pikkasen pitää silmällä, että on semmoisia tilanteita, jolloin niistä treeneistä ehkä kannattaa sitten kuitenkin olla pois. Silloin kun se on se selkeä päämäärä, mitä tavoitellaan, mitä kohti mennään, niin se näkyy kaikessa meidän toiminnassa. Silloin se on selkeää myös näille luistelijoille, että ne tietää, miksi ne siellä on, mitä kohti ne treenaa. Ja kaikki tekee sen yhteisen asian eteen töitä. Ja siinä mielessä nimenomaan se, että on selkeää, että kuljetaan kaikki samaan suuntaan, niin se on erittäin tärkeää. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin jo sanoin, niin aina ei päästä siihen päämäärään tavoitteeseen, mutta silloin kun siihen päästään, niin silloinhan se työnteko todellakin palkitaan parhaimmalla tavalla ja siitä pääsee todella nauttimaan siitä työn tuloksesta. Se, että sen päämäärän saavuttaa, niin se toki on hyvin vahvistava tekijä joukkuehengen kannalta. Me ollaan yhdessä saavutettu jotakin. Mutta ihan yhtä lailla mä oon huomannut se, että jos tulee niitä epäonnistumisia, niin ne on myös semmoinen hyvin yhdistävä tekijä. Meillä on kilpailussa kaksi ohjelmaa. Meillä on lyhyt ohjelma ja vapaa-ohjelma. Ja jos esimerkiksi lyhyt ohjelma päivänä tulee epäonnistuminen, niin siitä vielä on mahdollisuus ikään kuin nousta seuraavana päivänä. Niin mä oon nähnyt kyllä semmoisia hurmiotiloja syntyvän sieltä, kun joukkue on niin kuin sieltä sisältä lähtee se semmoinen voima, että nyt huomenna me näytetään ja huomenna me onnistutaan ja kyllä me tähän pystytään. Mutta vastaavalla tavalla myös sitten, jos on niin, että se joukkue ei siihen touhuunsa usko, lannistuu siitä epäonnistumisesta, niin se samalla, kun se syö sitä suoritusta, niin se syö myös sitä joukkuehenkeä. Eli hyvin tärkeää ikään kuin on yhdessä epäonnistumisen hetkelläkin uskoa siihen, että me yhdessä pystytään tästä vielä nousemaan. Tämä yhdessä sana on myös semmoinen tärkeä, joka siellä todella usein tuli niissä tyttöjen vastauksissa, ja nimenomaan tämä, että yhdessä tekeminen. Meillä tämä ehkä tässä meidän lajissa on viety ihan äärimmilleen todellakin, koska lajin luonnehan on semmoinen, että meillä ei ole näitä niin sanottuja tähtipelaajia, ratkaisijoita, jotka voi sen matsin kääntää meille, tai ei ole välttämättä sitä yhtä, jota voisi syyttää, että se oli nyt sun vika, kun meni niin monta maalia sinne verkkoon. Vaan tämä meidän tulos syntyy tästä luistelijoiden yhteisestä tekemisestä. Ja tämä on todella, todella haastavaa saada nämä toimimaan. Se on hienoa, että pääsette ikään kuin näkemään sitä lopputulosta, miltä tuo ohjelma tälleen kauden loppuvaiheessa näyttää. Mutta mä voin kertoa, että se on ihan hirveätä silloin, kun me aloitetaan. Et välillä ei näy sieltä, että mikä kuvio on menossa, että pitääkö tässä nyt olla sitten jonkinnäköinen piiri ja kuka kuuluu mihinkin riviin ja kuka menee mistäkin välistä ja miten tästä nyt tullaan ulos, että nyt ei näy mitään selkeää kuviota. Niin tämä on kaikki sen harjoituksen tulos, mitä me tehdään. Mutta tässä lajissa nimenomaan se, että meillä on hyvin paljon ihan semmoisia elementtejä siellä, niin kuin te videolta näitte, että ne vaatii yhteistyötä. Se elementti ei onnistu, jos kaikki ei osallistu siihen tekemiseen. Ja yhden semmoisen elementin sisällä on erilaisia tehtäviä, rooleja.
jonkun pitää mennä kovempaa, jonkun pitää mennä hiljempaa, jonkun pitää mennä tohon suuntaan, jonkun pitää mennä vähän eri suuntaan. Tässä mennään yhdessä, nyt lähdetään vaihtaa, ketä seurataan, nyt katsotaan tuolta reunaa, nyt mun pitää olla tässä keskellä, mun pitää pitää tila, mun pitää vähän levittää. Eli kaikki se, että jotta se on yhtenäisen näköinen, niin kuitenkin jokaisella on hyvin tärkeä oma tehtävä siellä niissä elementeissä, jotta ne saadaan toimimaan. Mun mielestä tämä on äärimmäisen hyvä esimerkki siitä, että miten eri tehtävien kautta saadaan kuitenkin yhtenäinen lopputulos. Ja kaikki on toiminut omalla panoksellaan siihen, että se näyttää hyvältä ja saavutetaan se, mitä siinä tavoitellaan. Meillä ei ole niitä niin sanottuja tähtiä, toki voitaisiin tässä sanoa, että nämähän on niitä tähtiä, jotka tuolla nousee sinne ylös, mutta ei ne siellä yksin ole. Kyllä siihen vaaditaan tässäkin tapauksessa 3 muuta tyttöä kannattelemaan, jotta se yksi saadaan ylös. Ja hyvin helpolta se näytti tuossa videollakin, mutta sehän on meillä vähän sama niin kuin baletissa, että siellä on ääretön työmäärä siellä takana ja tarkoitus on, että asiat näyttäisi todella helpolta. Mutta nämä meidän hetkelliset tähdet tarvitsevat siihen ympärilleen sitä koko joukkuetta. Sitten meidän tytöt sanoivat, että yksi semmoinen tärkeimmistä tässä yhdessä tekemisessä on myös, että he kokevat, että kaikki kantaa vastuunsa siitä harjoittelusta, siitä minkälainen joukkuehenki on, niin sekä jäällä että jään ulkopuolella koko aika. Eli se ei ole niin kuin yhden luistelijan vastuulla, se ei ole valmentajan vastuulla, vaan kaikki tekee koko aika yhdessä sen eteen töitä. Me tehdään tätä tiiminä. Mä jo alussa sanoin, että me kuulutaan kaikki yhteen. Mä tiedän, että on erilaisia työyhteisöjä, sellaisia, joissa on selkeästi se johtaja, on ne alaiset, on kenties pieniä ryhmiä. Toki meilläkin on sitten, että minä toimin joukkueen vastuuvalmentajana ja päätän kuitenkin kaikista niistä asioista, teen niitä ratkaisuja. Mulla on sitten apuna niin jäällä kuin oheisissa valmentajia, jotka hoitaa sitä omaa osa-aluettaan, on fysiikkavalmennusta, on tanssia, balettia, niin edelleen, että jokainen pystyy sillä omalla työpanoksellaan vaikuttaa siihen, että me saadaan tämmöinen näyttävä, onnistunut kokonaisuus. Sitten on ne luistelijat. Se on kuitenkin se, että minun työyhteisössä, mä en tee tätä työtä itselleni, vaan mä teen sitä näille luistelijoille. Sen takia ne tavoitteetkin asetetaan niin, että ne on luistelijalähtöisiä. Se on ihan turha valmentaja mennä tavoittelemaan maailmanmestaruutta, jos luistelijat ei sitä halua, tai jos ei ne siihen jostain syystä kykene. Niin mun mielestä se, että se lähtee sieltä luistelijoista itsestään, niin silloin he myös yhdessä ovat valmiita tekemään sen tavoitteen eteen paljon töitä. Sitten varmaan ihan sama työelämässä kuin urheilussa, niin helposti, jos tulee epäonnistumisia, niin etsitään sitä syyllistä. Et jos joku on epäonnistunut, niin se oli sun vika, että tämä homma ei toiminut. Mä oon onneksi onnistunut luomaan semmoisen kulttuurin tässä meidän seurassa ja näissä joukkueissa, että jos yksi epäonnistuu, niin kaikki kokee epäonnistuvansa. Meillä ei ole sitä semmoista syyllistämistä, että se oli sun vika, että me ei nyt tänään voitettu, koska me menetettiin pisteet sen takia, että sä kaaduit siellä. Vaan joukkue on niin iso yhteisö, että siellä ei yksilön virheet merkitse. Mutta toisissa, mä voin puhua vaan omista joukkueistani, koska tiedän, että toisissa joukkueissa sitten taas on semmoinen rankaisumentaliteettikin, että jos joku epäonnistuu esimerkiksi harjoituksissa ennen kisoja, niin on nähnyt sen, että saman tien sieltä valmentaja ottaa sivuja ja laittaa toisen luistelijan sinne. Eli heti on semmoinen, että se on sun vika, sä et pysty siihen, tuu pois sieltä, laitetaan toinen sinne tekemään se sun homma. Mä tiedän, että jokainen mun luistelijani ei lähde sinne epäonnistumaan.
Mutta niitä sattuu, niitä tapahtuu. Ei se äskeinen videoesityskään ollut virheetön. Mutta se oli riittävä hyvä voittamaan sen Suomen mestaruuden. Toki ne, joilta tulee niitä virheitä, niin ne hermoilee sitten siinä kisan jälkeen, että onko se heidän virheensä kenties ollut niin merkittävä, että siitä tulee niin isot pistevähennykset, että se vaikuttaa siihen joukkueeseen. Ne on niitä omia yksilön syyllistämisiä, mutta musta on ihana nähdä, kuinka se koko joukkue on sit siinä tukena, että ei se haittaa mitään ja hei, että mäkin teen semmoisen asian siellä että se, mäkin olisin voinut tehdä sen paremmin ja hei, sehän me tehtiin hyvin. Eli ne on todella vahvasti tukemassa siellä toisiaan, eikä lähde sormella osoittelemaan. Niin se on mun mielestä sitten semmoinen äärimmäisen hyvä esimerkki varmaan, mikä myös työyhteisössä olisi, että voidaan myös epäonnistua. Tärkeintä mun mielestä on se, että yrittää. Se on mulle valmentajana semmoinen, mitä mä en voisi hyväksyä, että jos nämä luistelijat ei tekisi töitä, ei yrittäisi. Se on semmoinen, mistä mä voisin hermostua. Mutta mä en voi millään tavalla hermostua, jos he epäonnistuu kisatilanteessa, vaikka se olisi MM-kilpailu ja me taisteltaisiin maailmanmestaruudesta. Koska mä tiedän, että jokainen noista luistelijoista, kun ne astuu sinne jäälle, ne menee tekemään parhaansa. Ja se on se, mihin mä oon heitä valmentanut ja mihin me ollaan yhdessä tehty sitä työtä. Ei minä, vaan me. Se on mielestäni hienoa, että mä kuulin tuosta tuon Outin esityksen loppua. Ja hän sanoi, että tämä naisyhteisö on se kaikkein haastavin työyhteisö. No, mulla niitä on, niitä tyttöjä, kahdessa joukkueessa. Nyt tänäkin vuonna toisessa oli 28, toisessa 22. Parhaimmillaan niitä on ollut yli 30. Ne on kaikki tyttöjä tai nuoria naisia. Meidän kaikki jäävalmentajat on naisia, eli mä teen pitkälti tämmöisessä naisyhteisössä työtä. Siitä huolimatta meidän tämä maailma, missä me elätään, tai taitoluistelumaailma on mun mielestä hieno, myöskin muodostelmaluistelu, että me ei ikään kuin nähdä sukupuolia. Meillä on miesvalmentajia, naisvalmentajia, miesluistelijoita, naisluistelijoita. Meillä voi myös muodostelmassa olla miehiä tuolla joukkueessa. Mulla ei koskaan ole ollut, mutta tiedän useita joukkueita, joissa on yksi tai kaksi miesluistelijaa. He on ihan samalla tavalla, samanarvoisesti joukkueen jäseniä. Mutta meidän taitoluistelumaailmassa ei koskaan olla nähty sitä sukupuolta. Meillä miehet valmentaa, on ne sitten naisia tai miehiä. Luistelijalla voi olla ihan kumpi tahansa valmentaja. Niin me eletään semmoisessa maailmassa, jossa se työ, sillä on vaan se merkitys, mitä sä teet. Niin ehkä sen takia mä nyt en ole sitten niin hirveän suurena ongelmana kokenut sen, että minä olen tuommoisen ison tyttöjoukon valmentajana toiminut jo monia vuosia. Toki mä kaikki tiedetään, että jokainen on hyvin erilainen. Voi olla, että naiset on hieman tunteellisempia. Voi olla, että ne on semmoisia asioita, joita pitää sitten heidän kanssaan enemmän käsitellä ja ottaa huomioon siinä työnteossa. Mutta kysehän on siitä, että sä otat huomioon se, kenen kanssa sä teet töitä. Meillä näitä on todella, todella tämmöinen iso joukko tässä näin. Yksi mun musketeessi luistelija tuossa tulomatkalla, kun mä istuin hänen vieressä koneessa. Se on aina lottovoitto, kun pääsee valkun viereen pitkällä lentomatkalla. Tultiin Kanadasta. Niin mun mielestä hän sanoi hienosti, kun puhuttiin näistä, just näistä joukkuehengestä ja siihen vaikuttavista tekijöistä, niin sanoi, että ei siihen perheellisyyteen, ei siihen voi pakottaa. Et sä voi pakottaa sun tunteita. Meilläkin on niin hirveästi erilaisia persoonia tässä näissä mun joukkueissa. Ja jokainen tietää, että kaikkien kanssa ei ihan ne kemiat kohtaa. Joskus on hyvin vaikea selittää, että mitkä ne asiat on, mutta
voi olla, että jo toisessa vaan joku asia yksinkertaisesti vähän ärsyttää, kun se on erilainen ja se ajattelee vähän eri tavalla. Mutta meidän pitää hyväksyä ne erilaisuudet ja se, että tulla toimeen erilaisten persoonien kanssa. Niin mun mielestä se oli niin kuin hienosti ja kypsästi kuitenkin aika nuorelta sanottu. Hänkin on semmoinen, joka kaikkien kanssa tulee toimeen. Mutta ikään kuin hyväksyy sen, että ethän sä voit tunteita pakottaa, mutta sä tiedät, että sun pitää kuitenkin tietyllä tavalla toimia siinä erilaisten ihmisten kanssa. Tämä meidän Musketeersin slogani on tämä one for all for one. Yksi kaikkien, kaikki yhden puolesta. Ja siinä kiteytyy mun mielestä tämä meidän laji äärimmäisen hyvin, mutta niin se on mun mielestä myös työyhteisössä. Että kaikkien pitäis puhaltaa siihen yhteisen asian eteen ja tehdä siihen töitä. Joukkueesta tulee vahva silloin, kun me osataan hyödyntää ne yksilöiden erilaisuudet ja niiden vahvuudet. Ja mun mielestä tämä on yksi semmoinen, mikä on hyvin ollut niin opettavaista, on se, että vaikka meidän tässä lajissa se tavoitellaan sitä, että kaikki tekee samalla tavalla yhtä aikaa, aina kaikki näyttää samalta, niin ne on hyvin erilaisia persoonia. Ja heillä on myös erilaisia vahvuuksia. Niin silloin me pystytään rakentamaan siitä se vahva kokonaisuus silloin, kun hyödynnetään ne jokaisen vahvuudet. Tai että tuetaan toista, autetaan sitä kaveria. Semmoinen tärkeä mun mielestä viedä sinne, myös sinne työelämään on se, että se ei ole keneltäkään pois se toisten auttaminen. Sehän vaan on yhteisen edun eteenpäin viemistä. Ja sen mun mielestä meidän urheilijat on äärimmäisen hyvin omaksunut. Jos jollakin on ongelmia jossain teknisessä asiassa, ohjelmakohdassa, niin sitä mennään neuvomaan. Toki ei ne mitään enkeleitä ole. Sitten kun on tunteet joskus pinnassa, niin hermostuttaa, kun nyt tämä ei sujunut, niin saattaa päästä niitä sammakoita suusta. Sitten on vaan hyvä muistaa se, että anteeksi pyyntö, tuli vähän sanottua nyt pahasti, sori, mulla on vähän nyt ollut tänään pinnakireillä muutenkin ja kaikki ei nyt ole mennyt ihan hyvin, niin näistä asioista päästään sitten eteenpäin. Mutta jokaisen omat voimavarat, kun ne hyödynnetään, saadaan yhteen, niin silloin me saadaan suuria hienoja asioita yhdessä aina aikaiseksi. On se sitten luistelussa tämmöinen kilpailuohjelma ja se itse suoritus, tai on se sitten työelämässä, että saadaan se tiimi toimimaan, saadaan sitä tuloksellisuutta ja viedä niitä asioita eteenpäin. Meillä on hyvin erilaisia haasteita sit tässä meidän joukkueessa, koska meidän kilpailusuorituksessa saa luistella 16 luistelijaa. Me saadaan kansainvälisiin kilpailuihin nimetä joukkueen kokoon 20 luistelijaa. Suomessa ollaan onneksi menty siihen, että ei ole ikään kuin rajoitettu, eli kaikki luistelijat voivat mennä sinne jäälle alkuverryttelyyn. Mutta kansainvälisissä kisoissa meidän pitää rajata, että siellä kilpailutilanteessa on vain 20 luistelijaa. Ja niistä sitten valitaan aina 16 luistelemaan kumpaakin ohjelmaa. Niin sitten tulee ne haasteet, että miten toimii ne, jotka ei pääse kilpailemaan. Se voi olla jollekin jo kova paikka, että sä oot siellä 20 joukossa, mutta sä et pääse sinne luistelemaan vaikka molempia ohjelmia. Tai että sä oot sen 20 joukossa, mutta sä et pääse luistelemaan kumpaakaan ohjelmaa. Suurin haaste on ne, jotka ei ole siellä 20 joukossa. Ja silti niiden pitäisi toimia sen tiimin eteen siinä tilanteessa, kun niillä on itsellä henkilökohtaisesti tosi huono olo. Ne haluaisi olla siellä jäällä luistelemassa, mutta ne on ikään kuin siinä tiimin ulkopuolella. Niin silloin mitataan mun mielestä erityisesti se, että kuinka hyvin sä pystyt ajattelemaan me, enkä minä.
Eli sulkemaan sen oman pahan olon pois siitä, että mua harmittaa hirveästi. Mutta nyt mun täytyy ymmärtää, että tässä tilanteessa mun täytyy ajatella joukkuetta. Mun pitää olla kannustamassa niitä kaikkia muita. Koska se joukkue on kuitenkin meidän laissa se minä. Niin nämä on ne meidän suuret haasteet sitten. Että ei ole se, että voidaan lähteä seuraavassa vaihdossa, pistetään nyt hetkeksi toi pelaaja vielä vähäksi aikaa tonne kentälle, että se saa vähän sitä pelikokemusta tai luisteluaikaa. Se on hyvin tiukasti rajoitettu sitten, ketkä sinne jäälle menee. Sanoin tuossa alussa, että siinä ei ole mitään semmoista selkeää kaavaa, että mulla ei ole kertoa teille, että miten hyvä joukkuehenki syntyy, että tehkää siellä työyhteisössä nämä ja nämä asiat, niin varmasti teillä se tiimi siellä toimii. Tämä on kaunis kesäinen maisema yhdeltä meidän kuortaneen kesäleiriltä. Mutta tämä kuva kertoo mulle huomattavasti paljon enemmän. Nimittäin tästä mä tiesin, että mulla on hyvä joukkue. Ne oli kaikki siellä järvessä. Yhtä aikaa. Tiedätte, kun joku ei nyt tykkää saunoa ja mä nyt en halua mennä tänään nyt sinne saunaan. Mä oon vähän väsynyt ja ei mua nyt huvita. Mä haluaisin nyt tehdä vähän jotain muuta. On kaiken näköisiä pieniä selityksiä sitten, että minkä takia nyt ei ehkä tänään huvita. Tai se vesi on niin kylmää, mä en tykkää uimisesta. Mutta tänä vuonna ne oli kaikki siellä järvessä. Ja mä oikein niin kuin ihmettelin, kun mä menin sinne saunatilaan, että missä ne kaikki porukat on. Kun yleensä siellä sitten on ehkä joku istumassa siellä. Että on vaan mulla vähän kröhää, että mä en mennyt tänään halua mennä tuonne kylmään. Niin mä ihmettelin, että ne oli kaikki siellä. Niin se kertoi mulle sen, että nyt tässä on tosi hyvä jengi, koska ne on kaikki lähtee siihen mukaan. Siellä ei ole minkäännäköistä syytä jättäytyä menemättä. Ja siellä ne pulikoi aikansa ja tytöt nyt voi saada kaiken näköistä showta aikaiseksi. Siellä oli varmasti sitten grillipaikan porukatkin ihmettelemässä, että mitä tuolla järvellä tapahtuu. Mutta ihan semmoinen, että kaikki lähti siihen mukaan, että kukaan ei jättäytynyt pois. Niin se oli mulle valmentajana semmoinen, että vitsi, että nyt on tosi hyvä jengi tässä näin. Nyt ne on niinku tekee kaikki asioita yhdessä. Kauden päätteeksi joukkue voitti junioreiden maailmanmestaruuden. Ne mun ikään kuin ennakkoaavistukset siitä oli oikeassa. Ja koko kauden tuntui, että asiat sujuu tosi helposti. Ei ollut semmoista kinaa niiden kanssa ja pitänyt vetää eteenpäin, että no niin, että nyt tehdään töitä ja nyt tytöt. Vaan ikään kuin se valmentajan työ on siinä tilanteessa hyvin helppoa. Sanon, että jossain vaiheessa se on niin kuin kivirekeä vetäisi eteenpäin, että välillä on ollut semmoisia kausia ja vuosia, että valmentaja tekee siinä sitä suurempaa työtä, että saa sen joukkueen tekemään hommia ja menee eteenpäin. Mutta sitten on ihanaa valmentajana päästä siihen tilanteeseen, kun tuntuu, että voi vaan, en nyt sano ihan vetää lonkkaa, mutta kuitenkin, että se joukkue on niin itse ohjautunut ja itse tekee sitä työtä. Niin sehän on niinku valmentajan ammatissa se, mitä on ihana nähdä ja mitä tavoitella. Mä oon vuosien saatossa nähnyt sen, että nämä urheilijat muuttuu sen joukkueen mukana. Me tiedetään, että ihmisen semmoinen peruspersonaalisuus mun mielestä ei muutu. Jokainen on se oma persoonansa. Mutta mä oon nähnyt aika huikeita muutoksia kuitenkin yksilöissä siinä, miten he tämän joukkueen jäseninä muuttuu. Ja se riippuu myös ihan vuodesta. Sama henkilö. Tarvitse muuttua kaksi porukkaa siitä joukkueesta, niin hänen ehkä se rooli muuttuu seuraavaksi vuodeksi. Että semmoinen joku hiljainen, vähän piilossa pysyvä, voi yhtäkkiä noustakin sieltä semmoiseksi joukkuehengen luojaksi, näkyväksi persoonaksi,
joukkueen pelleksi. Kaikkia näitä me tarvitaan siellä. Ja myös semmoinen, joka on vähän ujo, niin rohkaistuu sitten tämän joukkueen mukana tekemään kaiken näköisiä hullutuksia. Mä luulen, että kun se ilmapiiri on avoin semmoiselle, että sä voit tehdä ihan mitä vaan, sulle ei naureta, tai jos sulle nauretaan, niin sä voit nauraa itse siinä mukana. Ilmapiiri on semmoinen avoin, niin silloin jokainen voi rohkaistua tekemään semmoisia asioita, mitä ei välttämättä normaalisti ehkä tekisi. Meille erilaisuus on rikkaus. Toki työyhteisössä voi kokea, että on helpompi tehdä samanlaisten ihmisten kanssa työtä, jotka ajattelee samalla tavalla. Mutta jos mietitään lopputulosta, niin se, että joku ajatteleekin vähän toisin, tekee asioita vähän eri tavalla, niin se on itse asiassa varmasti kuitenkin se, joka tuottaa sen paljon paremman lopputuloksen. Niin vaalikaa sitä ihmisten erilaisuutta ja sitä, että siellä löytyy sitä ymmärrystä erilaisille persoonille. Koska yhdessä kuitenkin pystytään saamaan sitten upeita asioita aikaiseksi. Me ollaan luotu semmoinen hyvin avoin ilmapiiri sinne meidän joukkueiden sisälle. Ja mä koen, että minä pystyn omalla vahvalla esimerkilläni siihen myös vaikuttaa. Meille ei oteta, minä en ota itseäni kauhean vakavasti. Ja kun näiden nuorten kanssa toimii, niin en nyt tiedä vajoako heidän tasolleen, mutta välillä toimii heidän tasollaan sitten kuitenkin. Niin kyllä siellä pitää olla semmoista lapsenmielisyyttä ja huumoria koko aika siinä työnteossa mukana. Ja mitä kaikkea mäkin olen joutunut tekemään, kun he laittaa minut milloin mitäkin. Yksi virhe oli, kun oli tämmöinen kampanja tässä menossa vähän aikaa sitten, että pelaajat päättää. No mäkin sitten ajattelin, että pidetään kaikilla meidän joukkueilla sitten semmoinen päivä, että luistelijat päättää. No eihän se näin isommilla ole sitä, että ne tekee mitä niitä huvittaa ja pitää hauskaa, vaan nehän laittoi valmentajat hommiin. Siellä me naama punaisena väännettiin sitten noita niiden ohjelmia, luisteltiin siellä ihan hapoissa. Mutta pakko se oli lähteä siihen mukaan, eikä niin, että no en kyllä jaksa luistella tuommoista ohjelmaa ja en kyllä tuommoisella vauhdilla uskalla mennä tuonne yhtään mitään tekemään. Mutta niin vaan, pari päivää jalat tönkkönä sen jälkeen, mutta valmentajat niinku lähti sitä tekemään. Ei myöskään kannata heidän kanssaan niin sanotusti lyödä vetoa mistään, että jos saatte niin ja niin hyvät pisteet, niin kyllähän mä nyt tuon spagaatin tuohon jäälle vedän. Virhe, muistutus itselle, älä mene lupaamaan mitään sellaista, mitä ehkä joudut mahdollisesti toteuttamaan. Mutta kaiken näköistä hölmöä hullua minä olen siellä valmentajana heidän kanssaan tehnyt. Niin se, että kun luo sen semmoisen ilmapiirin, että siellä on myös varaa tämmöiselle huumorille, naurulle, itseironialle, se on meillä muuten erittäin korkealla, niin siellä on mun mielestä sitten myös se semmoinen ilmapiiri, että sä voit epäonnistua, sä voit olla se oma itsesi. Et kyllä se huumori ja se, että osaa nauraa itselleen, niin se on mun mielestä äärimmäisen tärkeää. Jotta me saadaan niitä upeita asioita aikaiseksi, niin meillä täytyy olla se yhteinen sydän, joka sykkii. Tämä mun esityksen nimi, se Our Hearts Beat as One, on Marigoldin slogani, joka mun mielestä kertoo monella tapaa siitä, että me tehdään tätä lajia. Tytöt harrastaa sitä, minä teen sitä työnäni. Me tehdään rakkaudesta tähän lajiin, siitä intohimosta. Ja silloin, kun meillä on se selkeä yhtenäinen kohde, niin silloin me pystytään saamaan upeita asioita aikaiseksi.
Se, että jokainen kokee olevansa tärkeä osa sitä joukkuetta, niin on, pitää muistaa antaa sitä kiitosta, arvostaa niitä joukkuetovereita, osoittaa se heille. Se on hyvin pienistä asioista välillä kiinni, mistä jollekin luistelijallekin tulee hyvä mieli. Se, että joku menee vaikka jonkun ohjelmasuorituksen jälkeen ja sanoo, että hei vitsi, se meni sinulle tosi hyvin, että oli tosi helppo olla nyt siinä sun vieressä ja nyt me tehtiin se hyvin. Ihan semmoinen lyhyt kiitos, niin näkee, kun sieltä lähtee niin kuin luistelija kasvamaan vielä entisestään. Niin se semmoinen positiivinen palaute, arvostus, kunnioittaminen, niin silloin jokaisen varmasti se työpanos myös sen yhteisen hyvän eteen kasvaa. Eli pienistäkin asioista, kun malttaa aina silloin tällöin antaa kiitosta, niin mä uskon siihen, että työntekijä rupeaa kyllä panostamaan siihen juttuun enemmän, koska hän kokee, että se hänen työpanoksensa on tärkeää. Tässä on nyt summa summarum näistä, mitä mä puhuin teille, mitkä mä koen, että on ne tärkeimmät tekijät sen joukkueen hengen kannalta. Eli se, että on se yhteinen tavoite, jota kohti kuljetaan, mennään. Se, että se on selkeä kaikille. Kaikki on siihen sitoutunut. Sitten se, että sitä tehdään yhdessä. Siellä ei ole niitä sooloiluja. Ei ole niitä, että joku kokee, että nämä asiat eivät minua kosketa, nämä säännöt eivät minulle kuulu, minä olen jotenkin erityinen. Ei minun tarvitse mennä sinne aikaisemmin verkkaamaan sinne hallille, kun mähän olen jo valmiiksi niin notkea ja hyvä. Vaan kaikki tekee niitä asioita yhdessä huolimatta siitä, minkälainen sä olet. Ja muistetaan se siinä kaikessa tekemisessä. Ja tämä me, ei minä, mikä korostuu meidän lajissa äärimmäisen paljon. Voisin kuvitella, että joku yksilöurheiluvalmentaja, vaikka taitoluisteluvalmentaja, joka valmentaa yksilöitä, niin hän puhuisi ehkä hyvin erilaisista asioista, koska silloin ollaan kyseessä yhden henkilön kanssa. Silloin kaikki sen henkilön tekeminen vaikuttaa vain sen omaan esimerkiksi suoritukseen, harjoitteluun. Mutta silloin kun me puhutaan tämmöisestä joukkueesta, jossa kaikkien pitää toimia yhdessä, niin silloin pitää olla se minä siellä todellakin taka-alalla ja tämä, että me on se vahvasti. Me-ajattelu on se, mitä pitää kaikilla olla. Se, että jokainen pystyy säilyttämään sen oman persoonallisuutensa, olemaan oma itsensä, on työyhteisössäkin äärimmäisen tärkeää, että sä et vedä mitään roolia. Jotkut niistä mun luistelijoista koki semmoisen, että on negatiivinen asia, jos joku kokee, että hänen pitää olla tällainen tässä joukkueessa. Eli rupeekin toimimaan oman persoonansa vastaisesti. Että tämä on se, mitä tässä joukkueessa minulta odotetaan, tällainen minun pitää olla. Silloinhan se ei ole aito kaikessa siinä tekemisessä. Mutta silloin kun me löydetään se, että on se iso joukko, joka hyväksyy ne erilaiset persoonat ja ne saadaan toimimaan yhteen, niin silloin me saadaan todella isoja upeita asioita aikaiseksi. Ja sitten on se arvostus ja kunnioitus koko sille tiimille, kaikille sille tekemiselle. Että sä osoitat sen, että sä arvostat sitä tiimin jäsenen työpanosta. Sä myös arvostat häntä ihmisenä, erilaisuuksista huolimatta. Ja kunnioitetaan sitä, mitä me yhdessä ollaan tekemässä. Arvostetaan niitä kavereita. Huomasin, että tätä esitystä, kun mä laadin, niin mulla hyvin usein ja varmasti myös tässä mun puheessa tuli toi sana yhdessä esille. Ja sehän on Suomi 100, tämän juhlavuoden teema. Tämä mun mielestä niin kuin vetää hienosti tämän kaiken,
kaiken yhteen, että siinähän meillä tuolla jo urheilussa tämän joukkueiden kanssa ja teillä siellä työyhteisössä, siitähän tässä on kyse. Miten me saadaan se tiimi toimimaan yhdessä? Ja sitä tulosta ei tule muuta kuin yhdessä tehden. Toki siellä voi olla se joku sooloilija, joka saa paljon aikaiseksi, mutta mä uskon siihen, että lopputulos on vahvempi ja parempi silloin, kun siinä on se koko tiimin panos siinä takana. Ja ihan sen meidän sloganinkin mukaan, niin our hearts beat as one. Silloin, kun meidän se sydän, jokaisen sydän sykkii sen yhteisen asian eteen, meillä on sitä intohimoa, meillä on sitä rakkautta tehdä sitä asiaa. Niin silloin me voidaan saada kaikkea tämmöistä upeata aikaiseksi. Niin se olkoon se, mitä mä toivoisin, että te niistä teidän omissa työolosuhteissanne muistaisitte. Että yhdessä tekeminen on se, joka tuottaa sen parhaimman tuloksen. Kiitoksia.